Otin lapseni valon. Lapseni on joulukuusi. Mikko päätti aloittaa tämän asevarustelun tuollaisella pitkän mannerten välisellä ohjuksilla. Tuo valoissa on varmaan 7000 lumeenia. Vitten täällä on niinku, ihan niin kuin olisi ollut... Sammutaan tammi omaa. No varmaan ei tarvitsisi... Metsän valaa sitten. Kantama on suunnilleen 1.5 kilometriä. Pyörän valot otin mukaan. Tuommoiset olkapäävalot on kyllä vähän niinku hifistelyä se. No, mikä siinä? Mikko näyttää metsä komeelta. Voidaan säikyttää kaikki muut retkeilijät pois. Mikko te ponsse.